Come on, Ilo! Mennään! Koko joukkue yhdessä! Arni Eremi tiivii koko ajan, siellä on yksi ylhäällä, niin valmis siihen tasapainoon. Mennään! Kohti koko joukkue, jes! Kohti! Oikein hyvä! Ihan rauha. Mihin ohjaa? Mennään Vilho, mennään! Iske keskelle! Koko joukkue liikkuu! Nää pitää olla nää lähdöt varmempia. Hyvä kundi, sit rauhoitavaa. Saada pallo tekee duunia. Penteleva! Oikein hyvä, eteenpäin, ota käännä riskiä! Näin! Hyvä kundi, hyvä aloitus. Sama ilme vaan, sama sykke yllä. Sulje Vilho sitä vaan. Nosta vaan mukaan! Hyvä oli Viljo, hei! Hyvä oli! Jeremi Ahri koko ajan. Ja katse jo! Yllättää noilla. Karos, lähde vaan. Ai niin siihen eteen vaan. Joo, hei! Hyvä sit paine sieltä. Ok Armi, saadaan pallo tonne päähän, saadaan tekee hommaa. Nyt keskikenttä, tee sitä tilaa itteellesi, eikö niin? Se on vaan, siitä vaan. Oi, hyvin. Vittu! Loistavaa! Seuraava menee, Viljo, seuraava menee! Rick, tiput tähän. Tuu tähän mun linjalle. Tuu siihen, pysy siihen. Nosta vähän sinne niin, Eikä. Loistavaa, Aini. Voita omille! Voita meille se! Pieni kenttä liikuttavaa. Mennään vaan. Tilaa kakkospalloa aktiivisemmin, jokainen pallo pitää taistella. Tää vielä lyhyemmin syötöillä. Karlos. Ei vielä, Ilhossa. Ai niin, tee vaihtoehto sinne. Carlos. Tee vaihtoehto. Käsi! Jatko! Tässä kädy jo! Viljo seuraa. Hyvä duuni Antsaa! Nyt tiiviin keskellä. Lukas. Reagoin nopea! Sari, hyvä. Aleksi putoo vaan, ei tuu mitään metriheittoa, putoo reilusti vaan. Päästäänkö ulos? Karros koko ajan valmiin, selkeä kohde, yksi viilasten mittapallo. Sekundit, mennään vaan. Aleksi putoo, reagoi aikaisemmin. Alas vaan, tuet lähelle! Okei, veeti, tuu vielä! Nyt löydä tilaa! Älä valu kaikki! Jei. Hoito pitkin! Samaten ylöspäin mukaan, luo vaan uhkaa ylöspäin. Miss liikkeet? Te ootte nyt ihan staattisia koko ajan. Pari ittelee ristiin! Jes maalille! Näytä boksiin! Peitä! Jatka! Maalilla on jes! Valtti! Hoito Lukas! Hyvä kundit! Oikein hyvä Lukas, seuraava hyvä Arni! Atos! Nää on niitä palloja, mistä puhuttiin. Toke! Tää voittaa takaa! Ei ole pelattava niitä vielä! Anna vaihtoehtoa tarjoa! Rick voi mennä! Rick mennään! Eteenpäin! Karlo Saari eteenpäin! Jätkä! Koko ajan liike eteenpäin! Kunno heitot, Aleksi! Loistavaa Arni, voita meille! Kahdella käy! Karlo, nyt pitää
päästä peliin mukaan. Nyt pitää päästä peliin mukaan. Idea Aleksi, onko vähän reilumpi pallo vaan? Milho valmiin. Ja sitten taas monta. Katse jo! Paineista! Paineista! Julle! Puhe! Minä! Iste! Paineista! Oikein hyvä. Paineista! Vielä! Hyvä loikka! Aatto hyvä! Mennä! Pallo! Hyvä kunni! Haluu sitä palloa! Koko ajan syö pallo! Eteenpäin! Mennään Lukas! Seppo tarjoa! Ota tosta! Ihana duuni kundi! Loistavaa! Pidä sama intensiteetti! Ohjaa kunnolla! 3 pyydettiin, miksi siellä on 2? Peetti menee! Siis ei seuraa jokainen loppuun asti! Vai nyt 2 simarrata. Arni, oikein hyvä, mennä vaan, käänny jo. Kundit. Kamppailupelaamiseen paljon lisää Lila. Karus me ylös. Eteenpäin! Ei taka-askeliin! Hyvä kundit, jes! Rauhoita vaan. Rauha. Tervehdys Aleksi! Edelleen aktiivinen pojat, saada pallo. Liike ei saa kuolla siihen. Käänny jo katsetta. Aleksi tiputa väliin. Tiputa! Rick, vähän. Harri, me lähemmä. Anna pelata lyhyt jos pelaa, ei tarvi lähteä sinne. Seura Aleksi kutane! Jatka, hyvä poja, oikein hyvä. Tasapaino Atte, toinen pysyy, topparit kolmio. Hyvä idea, mennään vaan. Nyt katso hei siinä avauksessa Antsa Aleksi. Jommankumman pitää tukea siitä lähempää, kumpikin ei voi karkaa liian pitkälle. Nopea kierrätä. Harri, Eremi, ihan samat linjat. Tuo! Koko ajan. Eteenpäin, mennään Vilho. Voita! Jatka liikettä, jatka! Sit Antsa, malkkiin. mukaan vielä. Malkki rauhoittuu. Hyvä pojat. Hyvä oli ajatus! Reagoi! Hyvä Seppo! Pidä meillä! Kerkeä kääntyy! Mennään Karru, mennään. Jees, viime aika. Nyt rauhoita pelaat ryhmiin. Jees, oli hyvä Lila. Jatketaan. Eremi valmiin tukea. Hyvä rauha. Hyvä. Älä lähde Aleksi turhaan sinne ylemmäksi, älä lähde turhaan. Anna jos pelaa lyhyen, niin anna pelata. Meillä on siellä mitään hätää. Nyt vaan hän nostetaan. Veeti antaa ensimmäisen paikan. Keskeen! Nosta vähän! Revi
Carlos. Pysy siellä. Rikille tilaa. Atte lähellä. Hyvä kunnia. Iske vielä Aleksi, iske vielä, ei voi jäädä. Kes Rikki. Maalille. Siellä. Nosta Lila, nosta. Peitä! Loistavaa Antsa! Peitä! Hyvä, Carlos tulla. Hyvä kundi. Atte rikkoo Juuri näissä hereillä tasapainoisiin pohjalla. Jeremi Arni pieni porrattu. Siellä on yksi miehet kiinni. Paitsi jo metri. Numari tää selän takana oleva laituri on koko ajan paitsi. Pitää välillä katsoa tänne. Maalipotku, ei mikään paitsi. On koko ajan avoimessa pelissä. Ei toi tilanne. Jatkuvaa! Pelaa! Vilo, venytä laitaa! Hyvä pojat! Iske Aleksi! Aika pois! Älä aina kääntää! Yes! Rauha kundi! Mennään! Ja paineista! Edelleen lähelle! Hyvä pojat! Nyt edelleen Lila, hei! Älä jostain Nyt ei voi olla noin pallottomat vapaita pelaajia. Pitää pyöriä pää enemmän. Vähän liikkeitä. Iho jatka, hyppää vaan! Me! Tiivistä! Nyt tulee kiire hei pelaajia. Tarvii tukea! Liikkeitä, ei heitetä paikalla olevalle pelaajalle. Yes. Mene palloon! Atte tiivistä se koko paketti, hyvä. Pallo kiinni. Selkeät actionit, oma boksi. Pysy jaloilla. Hyvä oli Aleksi! Käänny, tulee jo! Aleksi, tuu tänne päin tiivistä! Loistavaa! Julle! Tarjoa hei vielä sitä, tarjoa lämpäin! Merkkaa! Käänny taas! Putoo Aleksi, putoo vaan. Älä lähde sinne. Nyt kato liikkeet, ketä täyttää tyhjää tilaa, niin siihen niin. Nyt liikkuu. Arri aktiivinen vielä, Löydä Rick. Nyt iskee! Hyvä kundi. Veeti. Ei ihan tarvii nyt käydä painesta sitä toppariin. Ota sellainen, vaan blokkaat sit keskellä. Liike. Eteenpäin. Ja kakkospallo tai meille. Pitää olla valmiin liikkumaan. Älä on näin koko ajan. Nyt on vaikea, ei käännä. Ei voi kahdesta tulla! Jes Aleksi, loistavaa! Tiivis keskellä, hyvä Arni. Niin jo poisit, jos ei pysty, tuu tähän vaikea. Hyvä Atte. Joo. Mikä kävi? Atte tuhuilla. Rikkala vähän siinä, kun hyökätään vähän siinä lähempää Vilhaa.
Käsi osu. Okei, Nuutti oikein. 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 Heillä vaan niillä on Nutti, seuraa tää kaveri. Nyt pitää pää pyöriä, eiks niin? Vilho. Tuu tänne, tuu irti linjasta. Tuu tänne vaan. Vilho, tuu tänne. Aleksi oikein! Joku aloitteet! Yes! Ja antas mukaan! Hei! Nopee, pystyykö nopee? Ei siellä ole niin. Maali kohti! Yes! Loistavaa! Loistavaa Lilla! Jatkuu! Hyvä duuni Lilo! Otti just noin, älä tipu linjaa turhaa sinne alle, mutta seuraat sen pelaajan. Veti tarjo pikkupressi. Just näin, loistavaa Aleksi! Ja lähelle vaan Veti. Peitä! Lähelle vaan! Nosta! Aatos seuraa! Alle, koko ryhmää! Mitä ota siinä olkoon? Mitä? Mennään Rikkaan tukea. Mennään tukevaa Vilo. Yli vaan juoksuu kanssa keskeltä. Paljonko meni? Merkatkaa vaan. Lähelle Iholle Vervi. Lähelle kunnit sit jatkii hei. Arni peruutaan, Jeremi ottaa se 13 kontrolli. Arni ykkössektori! Liikaa sektori, hei jätkä! Ja kakkonen! Tipu! Alas vaan rauha vähän. Vielä ekäni. Joku paikka Aatos, Sevuo täällä näin, kato! Jatka! Rauha. Pidä kentää. Hyvä imettää se energiaa aikaa, happea, vedä pelissä mennä. Ekäni. Älä lähde höntyilee nyt vaan rauhoita sitä ja tiivistä Mikku kasaa. Muoto kuntoon. Tila, hei. Rauha. Pidä muoto kunnossa, Aleksi katso se pelaaja, se kutonen sinulle. Mä katsoin mennään! Ei, Vielä. Ei mitään, hei! Saara menee! Taas tehdään! Monet saa, leuka ylös vaan. Antsa seuraava sisään, nyt unoha se jo. Ui. Hyvä oli, käänny, katse. Pelis on jo. Kato liike, Nutti taustaa hakee. Nosta Rikku kavaa, 4 tasapainoa. Aleksi siihen kutoseen vielä. Hyvä duuni Lilo! Julle oota, vaihdellaan, Veeti. Hyvä Veeti, loistava duuni. Hyvä aktiivisesti. Ideokko! Pelissä jo! Aatos seuraa tausta! Tehdä se duuni, koko ajan hyvä, jokainen. Vielä Aleksi pelattava, just näin! Loistava Lila!
Pam! Hyvä hyökkäys! Tosi kiva jatkaa! Nyt jatkuu samalla tavalla, loistavaa Lilaa! Elias Keskelä. Miska tulee palloa. Allu, vielä vähän! Pysy Elias siinä välissä. Meillä on 4 vastaan, 5 vastaan, 2, ratkaisevaa. Kato, ii vitsi kuinka katsoin sen. Ykkönen! Loistavaa! Jatka, on nopeampi! Verkkaa maalin, Arni peräs tulee. Hyvä Dyni, jatkaa! Älä lähde Arni sinne, Arni! Ykkössektori, pysy siellä. Näin on tuttu, kavenna. Rauhat lopulta, ei kerran enää sinne. Hei, mennään vaan, hyvä Paapu. Ottaa pallon liikkeelle ja hyvä kyllä. Käytä rikkoa. Hyvä, tiivisti vaan. Itselle asiat helpoksi, liikkuu. Hyvä Vilho. Joo, ihan just. Kun nyt valmius liikkuu, valmius koko ajan paremmaksi. Miten nyt voi? Hyvä pojat, hyvä reagointi, mennään vaan. Elias, tilaa itselle oikeaan aikaan liikkeeksi. Taseen, nosta linja vaan! Hyvä duuni oli Allu! Vielä paineista! Ei puhe, kuka menee? Mennään! Minä Papu. Aleksi, vika! Loistava! Pallossa! Jätä vaan. Julle hereillä! Julle hereillä, suorat pois. Aleksi seuraa kutonen. Kaatte siihen kaveriin, merkkaatte omanne. Aatos sieltä takapelaa, se on siu. Älä putoa linjaalle sinne turhaan, siellä pidät sen kiinni. Mulle odotetaan vaihella. Aleksi Kuhuli. Antsa, tippu alemmas. No niin, se pitkä pallo. Sitä Aleksi syötävää juotavaa, pitää jaksaa pelata vielä. Sekunnin. Hyvä käännös Santos! Jaloilla työ, jaloilla! Jatka! Hyvä duuni Autos! Oma alue, älä pelaa itseäsi tulos, ykkösasia! Uusi liike! Testaus tehdään jatkaa! Nyt malta Aatos, nyt rauhoitu, keskity siihen, tehdään hyvä tästä. Allu taempaa! Hyvä pojat! Ja tuva! Okei, meillä jää. Valmi, jakakaa, puhukaa, tää. Ai vitsi kuinka kova. Hyvin haki tonne päätyy, kun heitos saat hakea suoraan tonne päätyy. Tarvii pelätä paikkaa, pikkuliin. Mä lupaan, lisää vaan, Paapu Merkkoilla, Arni, älä lähde mihinkään. Joo, aktiivinen, mennään, rauha. Pitää tippuu! Virde! Hidasta. Yes, just näin. Julle maltti! Hyvä lähtö, hyvä Vilo, seuraavaa. Ja Julle pelataan vielä niitä.
Yes. Mene. Mene, laita pois! Nyt liiketausta! Loistavaa, Pyrde! Loista! Yes, Pyrde, hyvä duuni. Hyvä oli Pyrde! Liikkeelle, siellä on suut nopeet kavereet vastasta, ne juoksee kiinni muuten. Pyrde, kavenna vähän keskemmälle, minä vaeltelen niin ylhäälle. Pyry tiputa, Pyry, älä lähe! Jatkaa se! Pyry tipuu, sieltä on kärki! Pyry, reilusti! No jos se keskustasi kiinni, se on nyt se tärkein. Keskelle Pyry, keskelle, se 39, sinne niin! Nyt se muu! Mennään! Pyrde mukaan! Hei! Älä viitsi! Mitä mä voin opettaa noille kundeille niin olkapää vasten! Hei! Valmentajat hiljaa! Voittivat tappata! Sieltä hiljaa! Tästä tehdään! Merkkaa boksiin! Nuutti, Elia aktiivisesti, kato, vähän pitää jäädä. Merkkaa boksiin! Seuraa miten lähtee liikkeelle. Päästä vielä siihen selkään. Mennään! Siitä alaspäin rekoilemaan! Julle! Jesai niin! Jatka liike, Pyry mukaan hyökkäykseen! Maltti Rick! Marjala uhkaa! Esa oli Rick, tärkeintä! Vai pieni happi! Mikä on? Mennään eteenpäin! Rikko huilaa Vilho, tiputtaa keskelle samasta ylös. Vähän ylempi koko, mieluinen siinä pohjalla. Voit tulla hakea siihen. Eikä. Ota Oomo tässä vaiheessa. Mentiin miskalle toiselle puolelle tiiviistä. Pyrde kävenä just sinne keskelle! Loistavaa! Vaikon! Näytä boksiin! Tuu, käänny jo, tulee jo! Käänny jo! Elias tuki liike tänne! Rauha! Mennään! Tuu vaan Pyrde vielä! Tärkein katko se voi, ei käy noin niin! Jatka liikettä! Tuu Pyrde, sun! Eteen! Hyvä pojat, oikein hyvä! Pitää kaivaa sieltä toisen pallon! Viljo! Nyt alkaa tippu pelaa. Nyt on ihan vähän kivistä. Merkkaa pelaa! Pyydä! Nosta vähän! Ei
Pieni! Tuva, pyydä tänne päin, Tuva! Tuva! Pyydä vaan Tuva! Ohjausta, eteen! Päätä boksi! Jakautua Pavu! Loistava Nuutti! Jatka vaan Elias, jatkaa! Eteenpäin, paine eteenpäin! Hyvä Elias! Erinomaista! Joni taas hei, rauhoita hetkeksi! Intensiteetti ylös vaan! Saman tien kun pallo liikkuu. Ja kakkoseen, Pyrde! Jälkeen, oikein hyvä. Mielonen, Tuva. Hyvä kundi, mennään vaan. Valmiin liikkuu taas. Samarta tulee seuraava. Eteenpäin, jes! Kakkonen taas, reagoi nopeammin Ihla! Se on hyvä. Mennään Vilho, kokeile! Jatka koko ryhmää! Hyvä poja! Ota Vilja, voita! Tuki koko ajan pallo ympärillä. Okei, sitten ota oma paikka valmis, Pyrdeen kanssa! Nyt rauhoita Julle, rauhoita. Juoksuta paljon. Ime happea nyt hetki ja ota tästä energiat tallaan. Julle palasta vakaan. Jes Vilho! Yes, Markus! Liikuta sivusuunta, ne on tiiviin keskellä. Koko ajan pallo liikkuu, pieniin syöttöihin. Seuraava, oikein hyvä. Seuraava vaan. Julle valitse väliin muuta. Ohjaa mihin se haluat pelaajan. Tuomo toisen! Vilho valmiin hyppää. Mennään! Jatka yli vaatteen, oli yli! Ai niin näin, tää oli fiksu ratkaisu Loistava tilanne. pojat! Jatka! Rauha. Idea hyvä. Koko ajan jaksoja. Nyt vaan pyydä. Hyvä Vilho tänne. Päällekkäin. Tuva laita vaan. Sä tuossa jalkaa. Esi Jatte keskellä. Toi on pirun hyvä syöttö. Se pitää hakea. Jatka vaan, jatka eteenpäin. Älä pysäytä liikettä. Lukas. Pyry pitää saada kiinni! Loistavaa! Se jatkuu, jes! Joni Niila! Hyvä Joni Niila! Jätä Lukas, jätä meni jo! Hyvä seuraava tilanne, mennään Samartaan. Nosta vaan, Vilho, mene vaan jo! Jes, just näin! Löydä oman kaverin, kun on helppo syöttöä. Hyvä katkolista toi vaan, jos on löydät Vilhoa, jos on väylä vähän. Vilho, ota tästä keskustelua. Mennään vaan. Mennään vaan Vilho. Käänny! Liike! Kaveri pitää painiostella kiinni. Meni jo, merkkaa tuolta. Vilho, anna tulemaan.
Älä hukkaa Lukas, viskaa. Kakkonen! Älä meidän! Aini. Yes. Ja tipu oman paikka, kääntää nopea. Vapaa poika. Esi keskeltä kunnit, esi! Vamiskaa. Tuu pois sieltä keskeltä. Okei, ja se tuu valmiina. Paljon piettää. Aleksi muista ei liian ahnaasti, ei tarvii juosta, puolustetaan pois. Jatka Molli lop! Mennään. Vilho, pysy ylhäällä, mene vaan Vilho. Keskeltä eteenpäin, hyvä sana, tuu. Pysy, kavaa. Sitten eteenpäin siellä. Ei pääse. Jätkä on kiinni. Tuva veti, tuva. Tää rauha. Hyvä katso Misko, hyvä duuni. Mihin päin pelaajat ohjataan? Tuohon eteen yksi, maaputuu. Ari, kamera vaan. Pallo. Rauhallisesti, käy vaan. Jatka vielä, vaikea siellä. Viskaa. Erittäin Aleksi, puolelle, se meni jo. Valmis. Älä mene lähemmäs. Heittää pitemmälle yli. Kato liike. Eikä. Vielä Liu, miksei liu? Ai niin. Jatka! Loistava. Vielä jatka. Meille vaan rauha. Selkeät actionit, mautti. Pieni syötö, Stiivi! Nyt tärkeä huolehtii se pallo, että se pysyy lila meillä. Pyri pitää. Ylemmäs. Sulje Veska samartaa! Hyvä idea. Juve! Hyvä seuraava, käänny. Vasen käsi Arni, Miska oikea käsi. Pallo kiinni ennen pomppuu! Mennään Veeti! Hyvä viimeiselle Veeti, mahtavaa! Nyt Lila jatkaa, nyt pitää taistelu olla loppuun asti. Oja, nopea Aleksi ne hommat. Keskuskiva. Ja iste siihen. Vielä! Loistavaa! Nyt Liila edelleen huoli omissa. Hyvin pelattu, hyvä Vilho. Helpot itselle. Pidä meillä! Ja se mennään Vilho. Kavena ite oo! Syy aloin. Sieltä Vilho!
menetetään, niin pallo pitää saada takaisin. Siinä kääntyy nopeasti peli. Vähän kylmänä, vähän kylmänä. Jalo painamaan, painamaan! Näin, hyvä liikepallo. Pidä laidassa, pidä laidassa! Jatka, jatka! Antti Kunis, Antti. Nopeammin palloa kiinni. Rauha vielä Kunis, pallo saadaan. Okei, sitten oma! Reagoja, reagoja! Pysyätte vaan siihen, että pystytään pyörittämään peliä toiselle puolelle. Vähän jatkat nopeampi rytmi pallolle nyt, syötä palloa, se aukee silloin. Liike, liike, liike! Mennään. Julle! Jolle! Rauhoita vaan! Joo, Jeremi tulee. Ei tarvii rikkoa, pysy edes, hyvä Jeremi. Löydä kaveri. Vesi väleissä. Liu! Kohti vaan! Vielä! Ja se tuu, Ville, tuu! Loistavaa. Boksi sisällä jo uhkasta maaliin vielä. Voita! Hyvä oli, kokeilu! Kokeileva! Koko ryhmä! Eetille! Hyvä pojat! Atte! Pieni isi! Jatka! Putoo Jaini reilusti, putoo! Nosta! Tila itelle, nopea syöttö. Okei. Rauha. Vähän liikkeitä pelaat, eiks niin? Aleksi toiseen, Antsa toiseen. Mene, katso palot meille. Loistavaa, päästään etenee. Aleksi pyöräitä itse irti ja lähde hakee kohtaa. Idea on hyvä venti Aleksi. Jeremi. Aleksi, tuu vaan vielä. Hyvä duuni. Iske! Elias, tila itselle sivusuunnasta, tila itselle sivusuunnasta. Näin, hyvä. Liikkuu! Vuoto liikkuu! Keskus pois! Hyvä duuni, Atsai. Jees ja rauhaa! Hyvä duuni, Liilaa! Kuunnelkaa, on niin pieni kenttä, nuo ikkunat mihin te syötätte, ne on metri-ikkunoita. Alat tänne tehdä peliä täältä sinne keskelle. Oli idea hyvä Jeremi, mutta se on niin pieni ikkuna, me ei saada sitä palloa. Hyvä Jeremi, oikein hyvä. Siitä taas on monta kuntoa. Aleksi tippuu, siinä niin tippuu. Yes, vähän paineista vaan. Elias, pysy. Paduni Aleksi. Käänny, tulee jo! Reagointeja! Veti! Lohkaa, pidä vaan se keskusta, se oli tiimi. Pallo.
pallo. Loistava meille jäi! Hyvä, Carlos vielä. Mennään, Aleksi eteenpäin! Vielä. Okei. Hyvä ja liikkeitä Lila, eikö niin? Halutaan pitää pallo siellä ylhäällä. Täytä tilaa. Meillä on tuki! Kokeile! Jaloilla! Loistava Jeremi! Hyvä pojat! Jäämme! Ei käynyt! Carlos, nyt pitää osallistua! Siihen vaan! Carlos! Vakuudit, mennään vaan. Ilho kun hyökätään lähekkään Lukaksen kanssa, vai pystytte yhdessä toimimaan. Liike, ei Amani niinkuu. Ja kakkoset meille! Vielä! Hyvä, meille jäi yli. Kuusvaa, mennään. Yksi päätyy kohti. Julep! Vielä! Hyvä pojat! Mennään vaan, oikein hyvä! Lisää PK! Vähän ylöspäin, Lila! Loistavaa! Vaidi! Hyvä, seuraava! Nyt Lila lisää vähän! Jaksaa! Haluu! Merkatkaa siellä Elias! Vielä Kokkonen! Millä tuet, tue Sebu! Tiedätkö, kun me menetään pallo, pitää liikkua, me seistään taas koko ajan. Seuraava vaan, olkaa hyvä. Kakkospallot käy pyörin, nyt pitää käydä hakemaan nyt. Pelasit ei oikealle puolelle. Hei! Elias voi tippua, jos ne pelaa tähän, niin sä pääset kiittämään. Kakkonen! Lähemmäks! Hyvä Julle! Pallo kiinni. Mennään. Löydä! Pidä meillä. Esiväleistä. Loistavaa Elias, huusaa. Aleksi, joku mies, älä kävele tyhjässä tilassa! Huomaa Lila! Pitää miehet loppuun asti, et voi kävellä! Nyt meillä on liikettä siinä keskellä. Siitä tuki koko ajan Lukakselle Vilholle, eri juoksu yli. Ja nyt jos ei Liiva, jos mennään, niin mennään täysin. Se on hölkövaihe nyt tossa pois päältä. Ei anneta vastuuta saumaa enää sisään. Tule! Mennään! Jatkaa! Yli! Hyvä pojat! Pysy jaloilla! Mennään! Ja vielä voitto! Esi! Koko ajan kunnit esi! Kokeillaan ton! Mennään Lukas, Okei, sitten ottava maaliin. Me vaan. On hyvä, kaiva meille. Hyvä, taistele meille! Kakkoset myös pitää voittaa! Hyvä kunnit, mennään vaan. Vuoro sisään vaihtoehtoja! Poikittaa edelleen!
Ei käänny! Kulma rauhassa. Nyt Lila! Työ pitää olla kovempaa! Jätä pallo. Osuutaan meidän. Meni me mennään joskus väärin. Ei jäädä ulisää nyt yksittäistä huomioon. Meni noin nyt. Lila edelleen! Nyt pitää jaksaa painaa! Eteenpäin Eli! Nyt hei! Huoli! Lähelle! Poikittaisliike palloon! Ja lähelle! Poikittaisliike palloon, kun kuunnelkaa! Vielä meille rauha! Tuvassa, rauha! Pitää pysyä meillä palloa! Vielä! Mitä sai? Esi, väleihin! Pidä rytmi syöttämisessä koko ajan, hyvä! No niin, keskus edelleen. Hyvä, mennään vaan! Hyvä pojat! Pää pyörii! Keskellä vapaita pelaajia, merkatkaa! Julle, ota easy nytte! Ota easy! Älä turhaudu Liiva, meidän peli vielä! Mitä hätää? Noin Konit, aktiivinen koko ajan, aktiivinen tuki pallolla! Elias, Nelonen, tuu! Loistavaa Elias! Nopeemmin! Aikaa paljon pois liikutettu! Noin 20 minuuttia. Taas yksi tilanne kerrallaan, kundit! Lukas valmiin koko ajan! Edelleen se poikittais suunnan syöttö! Poikittain! No! Kunnon purkamista nyt Lila! Käänny! Nyt taas ei! Korvien väliin sommakuntaa! Hyvä kundi! Kakkospallo! Nyt Lila, malta, keskity helppoon tekemiseen. Pidä meillä pallon, rauhoitu, mene hosumiseen. Pitkä peli esis vielä, pitää jaksaa. Taas näihin kakkosiin vielä. Haluan sitä palloa nyt taas enemmän. Tuva Vilja vielä. Tunna. Ei käänny. Hyvä Riik! Hei! Tuki Jeremille! Hyvä Jeremi, oikein hyvä! Koko ajan kaveri! Tipu Aleksi tuolla se pelaa, tuolla. Tää pitää pyöriä. Tiputa! Aleksi Jantsala alaspäin! Keskikentät eteenpäin! Oikein hyvä, Elias. Nosta! Just näin, sivusuunnassa, hyvä! Nyt ihan oikeesti Lila, pitää nyt reagoida niihin tekemisiin paljon kovemmin, aktiivisemmin.
Tuo tänne päin, jos pelataan tää kaista. Tuo tänne päin! Tänne päin, jos pelataan kaista. Yes. Ja voitetaan kakkosen. Ja sit taas se. Aleksi, Koko ajan kunnit valmiin. Aleksi Antsa. Hei, Meija. No mikä heitti? Jos aletaan pelata aikaa, niin mennään lappuja. Suoraan alaspäin jo täysin! Aleksi Antsa, molemmat! Täysin! Jatka. Edelleen kunnit poikittain, se yksi ylimääräinen syöttö poikittain. Samaa kenttä. Tiivistää! Kakkospalloa! Liikutaan, poikittain suunta, jes! Tilaa suuntaan. Ei käy. Julle! Hei! Seuraava tilanne. Jätä Sepumme pallolle. Pallokin. Tuu, vaikea pallo. Oikein hyvä. Reagoi! Pidä vaan. Aro! Siihen Ei ollut käsi. Vaan simppele. Ja vielä tulossa. Katko sen puu. Tukkunen pallo. Vielä sivusuunta, jos se on tukossa! Miksi me mennään sitä? Jätkät siinä keskellä ei oo tilaa, ymmärrä se! Jatka! Hyvä Vilho! Oikein hyvä pojat! Elias, älä mene liikaa sinne. Pysy siinä, sun kautta pystyy pyörittämään. Nosta! Lainas päin. Noin! Et voi jättää kesken sitä pelaamista! Älkää jääkö selittää piheltää, niin silloin pysäytetään. Siihen asti pelaa. Pekka jaksaa painettavaa! Ihan oma maali. Hei! Tos! Suomi! Täysin loppuun asti! Sivusuunnan liike, mennään! Hei! Jumari! Maa yli! Tuli vähän seuraava tilanne. Riikkä vaan lyömässä taaskaan. Nää pois, Jaakko. Sattuja oikeesti. Vähän oli osuus jalkapuolella. Yes. Tarviiks Tebu? Vatsa siinä. Reagointia, hei. Vaihtopenkki. Vähän myös seuraava. Antsa, topparista syrjä. Nyt vaan puolustus. Puolustussuunta nyt tärkeä.
Ei tosi hyvä Dionis. Tosi hyvä. Pojat, mennään vaan. 4 Malttikunnit linja edes vielä. Pienet syötöt. Palloki. Hyvä ja rauha. Älä puske väkisi. Vaini! Hyvä Vilho, seuraavaa! Esa saa! Babu! Tuttu, niska. Arni vasemmalle. Aktiivisesti haastat koko ajan täällä. Pojat, mennään. 10 minuuttia. Ja sitten taas kakkari meidän! Arni! Ja sit taas muotokuntoon! Laittakaa. On 10. Laittaa Lukas laituri. Arni piikin. Tiivistä vähän. Jeremia. Tiivistä. Vilja, kavene! Ja kakkospallo, tää on nyt tärkeä. Mikä? Ei korotua! Edelleen kunnit, pallo liikkuu vielä linja edessä, jos et pääse heti ohi. Eteenpäin kunnit. Kuikertelee se. Jatko! Okei, hyvä duuni Atos, hyvä duuni! Yhdessä kunnit, liikkuu! Mennään, vaikea pallo! Hyvä pojat, mennään! Verde vaan, tuo kohti! Liikutaan! Nopeammin kunnit, nopeammin! Siellä Rikki. Vielä! Hyvä rytmi koko ajan, esi! Älä lähde keskelle sun takana pelaajaa. Yes, Jutti! Nyt taas on rauha! Maltti. Voita Rikki! Veeti, jaksa paikkaa. Joo, vaihalla, veti! Odota. Veeti. Ota kaikki, hei! Itelle pari sekuntia nyt, ihan easy. Rauhoita se oma tekeminen. Eteenpäin. Hyvä Jeremi. Ja kuja suoraan sinne, niin tiivistä. Tasapaino siihen. Vähän nopeammin tuo seuraava akko, niin sitten kerkee tiputtaa tuon paketin tiiviiksi heti. Tarjo vuoron sisältä koko ajan! Hyvä pojat, se käydään tekee. Ja nyt taas seuraa loppuun asti! Pyri merkkaa jo pelaajana, pyöri tyhjää tilaa. Ainakin siihen 10. Majola! Easy vaan! Jeremi ottaa. Loistavaa Ja Jeremi. 2 meille. Siellä pallo kohti liikkeelle. Hyvä Lukas. Atte tila itselleen. Liikuta vaan. Nosta. Ei käynyt! Jos näin! Seuraava liike. Tue hallu. Keskustiin edelleen! Jatka vielä vaan! Keskustiin! Yes!
Atte nostaa, Atte nostaa! Siihen väliin, siihen väliin. Jeremi! Löydä Jeremi, löydä, siellä on taskut auki! Jäi. Ja se pidä meillä, rauhoita! 1 vastaan 6, mene vaan jos pääset. Loistavaa! Atos, loistavaa! 1 vastaan 6, kaveri painaa, hienoa! Vai se rauhoittaa noin. Loppu asti vaan mennään. Vielä aikaa, Liila, vielä aikaa! Jaksaa! Rikki, tuu tänne päin. Tule, hei, jolle! Loistava Jeremi. Tässä on Rikki! Reikän! No. Hei! Jätä vaan. Siellä pallon kiinni, kato vakavasti. Antto pyydä! Se jää, ja tuolla! Ja taaksepäin. Halu päätyy kohti edelleen, päätyy kohti. Hyvä Nuutti! Kohti! Mukaan kun niin. Okei, hyvä Atte. Rakenna! Kuuntele Julle! Seuraava Rikka. Siellä mennään. Pelaajat. Mä tänne päin! Yhden nippu tänne kasaan, jos halutaan isolla, niin samaan kasaan. Tänne päin! Pelipollo. Toimitaan. Ei sitten taas muotokunta vaan! Pallon kiinni. Mennään, vaikea pallo. Hyvä Julle! Paro! Sat! Paineista, loistavaa. Alla mennä! Palloin pitäisi. Yes! Nuutti! Perde! Ilmi. Ala saatu siellä.
Ja etuläpi, Korte, etuläpi! Yes, Oulu! Haastavaa! 2! Jaato siellä! Alas! Ja rauha! Pidä jalalla! Käsi vaan sitten! Yes, sit näin! Kiitoksia. Kiitos. Hyvä kun nyt tullaan vaan. Tullaan kaikki. Tullaan.